Westerlund, Cavalita champion, Tom Fanatic! Once again, the first base is a trend. He's going to hit the ground. There is Paul. Oh, what a jumping double from Cole! What's going to happen? A Cole is in front of the face of London Baker. A second time, Cronach with one primer. Oh, my God! He's raised and he gets both kills! And the grand final continues! I have been casting major events for 10 years. My heart rate has never been this high. Kuuntelijaksi Dream Masters 13 Katowice Major 2019 alkaa huomenna keskiviikkona, joka pelataan Katowicessa Puolassa legendaarisella Spodek Areenalla, jonne mahtuu yli 10 000 katsojaa. Katowice on CSK:n historian 14. major-turnaus, jossa 24 joukkuetta kilpailevat maailman parhaan joukkueen tittelistä sekä $1 000 000 palkintopotista. Turnausformaattiin on myös tänä vuonna esitelty merkittäviä muutoksia, mitkä käyn tässä videossa läpi. Valve on taas julkaissut joukkue- ja pelaajatarrat sekä Pick'em Challenging, missä veikataan joukkueiden pärjäämistä turnauksessa. Joukkueet tienaavat 50% näiden tarrojen tuotoista turnauksen palkintopotin lisäksi. Tämä tulee olemaan ensimmäinen turnaus sen jälkeen, kun CSGO muuttuu joulukuussa free-to-playiksi, joten on mielenkiintoista nähdä, tulevatko katsojaluvut olemaan isompia kuin aiemmin. Täytyy myös huomauttaa, että tällä kertaa droppia voi saada pelejä katsomalla vain, jos ostaa Viewer Passin, mikä saattaa suuresti vähentää botteja striimien katsojissa. Katowicessa tullaan näkemään 24 joukkuetta. Näistä 8 ovat edellisessä major-turnauksessa 8 parhaan joukkoon selvinneet ja heitä kutsutaan legendoiksi. Seuraavat 6 joukkuetta ovat viime majoreissa pelanneet joukkueet, jotka voittivat vähintään yhden ottelun, ja viimeiset 10 nimeltään minor-haastajat ovat 4 alueellisen minor-turnauksen ensimmäiseksi ja toiseksi tulleet joukkueet sekä 2 joukkuetta, jotka karsiutuivat minoreissa kolmanneksi tulleiden joukkueiden turnauksesta. CSGO:n major-turnaukset ovat kolmiosaisia. Turnauksen uudet haastajat vaiheessa 16 haastajaa kilpailee paikasta seuraavaan vaiheeseen. Lohkopelit pelataan Swiss System -formaatilla, jossa kaikki joukkueet laitetaan samaan lohkoon ja määritetään ottelupari. Ensimmäisen kierroksen jälkeen pelaavat toisella kierroksella voittajat voittajia vastaan ja häviäjät häviäjiä vastaan ja niin edelleen. Vastustajalla on siis aina yhtä paljon voittoja ja häviöitä. Etenemiseen vaaditaan 3 voittoa ja jos häviää 3 ottelua, niin on ulkona turnauksesta. Lohkopelit kestävät yhteensä 5 kierrosta ja jatkoon pääsee 8 joukkuetta. Lohkopelejä tullaan myös ensi kertaa pelaamaan useampi samanaikaisesti johtuen formaatin useammasta paras 3 kartasta pelistä. Aiemmista turnauksista poiketen joukkueiden otteluparit eivät ole täysin satunnaiset, eikä tässä vaiheessa edellistturnauksen sijoituksella ole enää väliä, sillä ESL pyysi joukkueita itse rankkaamaan vastustajansa 1-15 ja yhteistuloksista määrätään joukkueiden paremmuusjärjestys ensimmäiselle kierrokselle. Uudet haastajat vaiheen rankkaus näyttää seuraavalta. Ensimmäisellä kierroksella ykkösjoukkue eli Fnatic kohtaa siis viimeisellä sijalla olevan joukkueen eli Vicin, kakkosjoukkue 15 rankatun joukkueen ja niin edelleen. Uutuutena myös joka joukkueelle on rankkauksen mukaan annettu elopisteytys, tarkoittaen, että vaikka huonoin joukkue voittaisikin parhaamman joukkueen, ei se tarkoita, että he olisivat parempi joukkue ja saisivat seuraavalle kierrokselle helpomman vastustajan. Pisteytys siis varmistaa, etteivät parhaimmat joukkueet kohtaa toisiaan kuin vasta turnauksen loppuvaiheessa. Tämä takaa sen, että yksikään huonosti ränkätty joukkue ei voi pelata vain muita huonoja vastaan ja päästä helpommalla jatkoon, tai että sama joukkue kohtaa 3 huomattavasti parempaa joukkuetta putkeen, mikä on aiemmin ollut ongelmana. Seuraava merkittävä muutos formaattiin on, että kaikki etenemis- ja putoamispelit ovat paras 3 kartasta, eli enää jatkoon ei voi päästä pelaamalla vain 3 karttaa. Kun uudet haastajat vaihe on pelattu, ränkkäävät 8 selvinnettä joukkuetta ja 8 legendaa taas toisensa 1-15, jonka jälkeen uudet legendat vaihe pelataan samalla tavoin Swiss System -formaatilla. 8 pudotuspeleihin selvinnettä joukkuetta varmistaa paikkansa ensi majorin uudet legendat -vaiheeseen, ja loput 6, jotka voittivat vähintään yhden ottelun, pääsevät ensi majoreissa aloittamaan uudet haastajat -vaiheesta. Joukkueet, jotka häviävät kaikki 3 peliään, joutuvat ensi kerralla karsiutumaan minoreiden kautta. Pudotuspelit pelataan suora eliminointiformaatilla, eli jos häviät pelin, olet ulkona turnauksesta. Kaikki pudotuspelit finaali mukaan lukien ovat paras 3 kartasta. Pudotuspelien 1 kohtaa puolivälijärjestä pudotuspelien 8 ränkitön joukkueen ja niin edelleen. Majoreissa ei pelata pronssiottelua. Finaalin voittaja saa 1/2 palkintopotista eli $500 000 ja maailman parhaan joukkueen tittelin. Ja erittäin paljon kiitoksia katsomisesta, tykkää, tilaa jos pidit. Video on tehty HLTVn sekä ESLn tietojen pohjalta. Huomenna olisi vielä tulossa mun Pick'em Challenge -valinnat, jos kiinnostaa, mitkä joukkueet mun mielestä tulee pärjäämään.
ei sitten muuta kuin seuraava videon pariin. Moi moi!